Moi, mun nimi on Linda ja mä työskentelen lentoavun oikeudellisessa tuessa. Jos matkallasi on välilaskuja ja ensimmäinen lentosi myöhästyy, voi sinulla olla oikeus korvaukseen. On kuitenkin tärkeää, että koko matka koostuu yhdestä varauksesta ja koko matkalla on sama varausnumero eli PNR-koodi. Korvauksen saamiseksi tulee saapumisajan lopulliseen määränpäähän olla vähintään 3 tuntia myöhässä. Lisäksi sinulla voi olla oikeus korvauksiin lisäkuluista, kuten yöpymisestä ja ruuista, mikäli nämä aiheutuvat myöhästymisen seurauksina. Huomioithan, että tiettyjen ehtojen tulee täyttyä, jotta rahojen palautus tai korvaus tulee ajankohtaiseksi. Voit lukea lisää oikeuksistasi tältä sivulta. Täytä alla oleva laskurimme ja me lentoavulla autamme sinua hoitamaan asian.